Nu har det gått ungefär en månad sedan det här vi var med i det här, eller sedan Längtan i landet kom ut och det här. Vi har fått jättemycket roligt det här och kiva respons och tack jättemycket för det. Människor har verkligen tyckt om serien eller i alla fall det vi har hört. Och sen har vi fått också en hel del frågor och saker det här. Speciellt på Instagram har människor skickat till oss allt möjligt. Så vi tänkte nu göra en sån här video var vi det här svarar på en del frågor. Niin oikeastaan kiitos tosi paljon kaikesta kivasta palautteesta. Se on aika paljon lämmittänyt sydäntä, kun jännitti, että mikä on sarjan vastaanotto. Mikä inspiroi muuttaa maalle ja jättämään kaupunkielämän? Ja, vad inspirerar oss att flytta till landet? No, haluatko sä aloittaa? Niin, tuntuu jotenkin tosi kaukaiselta nyt, kun ajattelee sitä kaupunkielämää. Tai en mä niinku ajattele sitä varsinainen kaupunkielämänä, kun ne viimeiset vuodet oli siinä aika kodin piirissä, kun oli korona-aika ja me kuitenkin asuttiin vanhassa omakotitalossa Helsingissä suhteellisen iso piha ja kasvimaa ja sitten meillä oli viljelypalsta vielä muualla, että pystyi tekemään sellaisia juttuja, mitä me nytkin tehdään täällä, mutta sitten huomasi, että aika ei oikein riitä esimerkiksi siihen oman ruoan kasvattamiseen, jos pitää matkustaa sinne kasvimaalle tai kantaa huolta, että sinne pitää päästä kasteleen tai hoitaan kauemmas. Ja tuntuu, että se kuitenkaan se maa-ala ei riittänyt siihen, mitä me haluttaisiin tehdä, ja eikä sitten tavallaan samalla tavalla eläimiä pysty ottamaan kaupunkiin. Ja myös sitten semmoinen, että haluaa tehdä niitä omia valintoja jossain omassa rauhassa tai elää sitä oman näköistä elämää, jossa voi sitten tehdä myös pidemmän päälle niitä ratkaisuja, että ei ole kellekään muulle. Täällä voi rakentaa jotain enemmän pysyvää niin. tässä maalla. Ei ole epävarmaa, vaikka kun on vuokralla tai jonkun toisen talossa. Mutta kyllä se oli ehkä just se, että kaivattiin tähän maalle, mikä sai meidät muuttamaan myös tänne. Että oli... Niin, tai aluksi kun me etsittiin kuitenkin useita vuosia sitä oikeaa paikkaa, niin aluksi me kyllä katsottiin ihan silleen suht pienten kaupunkien keskustoista ja sitten taajamasta. Ja sitten vasta aika loppupuolella, kun me etittiin, niin oli selvästi maaseudulla. Kyllä. Että ei me oikeastaan käyty montakaan kotia tai taloa katsomassa tai tilaa katsomassa, jotka oli ihan maaseudulla. Nyt kun mä ajattelin, nyt tuli ajatus mieleen, että tästä läheltä muutama paikka, mitkä oli maalla. Että se jotenkin, ehkä se, että se talot, että enemmän se rakennus ja se välitön ympäristö puhutteli. Ja se, miten me oikeastaan yhdessä vaiheessa aloitettiin etsiä uudestaan sitä kotia, niin me käytiin tässä ihan meidän nykyisessä naapurustossa katsomassa yhtä paikkaa, niin sitten tavallaan siinä tuli jo se paikan henki tutuksi. Et sitten kun tultiin tähän taloon, niin tässä oli jotain tosi samanlaista. Oli suurin haaste kuvauksissa, mutta myös tuohon edelliseen voisi vielä sanoa, että eihän me olla myöskään kaupungista kotoisin kumpikaan alun perin, eikä myöskään ihan täysin maaseudulta. Että et ei ole ihan täysin vieraaseen hypätty, mutta se kaupunkielämä ei kyllä koskaan tuntunut itselle ehkä luontevalta, se kaikki kiire ja liikkuminen muiden aikataulujen puitteissa ja semmoinen. No mitä oli hankalaa kuvauksessa? Haasteellista kuvauksessa. Ja no kyllä varmasti tälle lapsiperheenä niin on vähän haastava joskus, kun tulee ihmisiä käymään ja vielä kameroiden ja mikrofonien kanssa, niin sehän oli ehkä yksi haastava joskus, että kun ne tuli monta kertaa kuvaa meidät. Sitten hän oli varmasti haastava myös joskus kuvaa, mitä me tehtiin, että mihin saa se kamera ja miten saadaan se toimimaan. Ja että unohti tai ei päässyt kuvaamaan jotain jännää, mikä tapahtui. Niin, mutta se ehkä semmoinen just, että ei se ollut vaikeaa, että joku tuli meille, vaan se aika, ehkä se löytää se aika, milloin me tehdään jotain semmoista, mitä kannattaa tulla sen kuvaustiimin taltioimaan.
koska me kuvattiin tosi paljon itse ja silloinhan pystyi kuvaamaan mihin vuorokauden aikaan tahansa, mutta sitten jos tarvii jotain iltakuvaa tai tietyt henkilöt paikalle, niin sen niin kuin järjestäminen oli ehkä se. Ja sitten tavallaan kyllähän ne meidän niin kuin omat haastattelut oli just, että meillä oli aina niin kuin joku lapsista kotona ja se piti järjestää just sitten päiväuniaikaan tai jotain muuta, jos halusi niin kuin meidät siihen molemmat mukaan. Onko jotain, mitä ei näytetty sarjassa, mutta jota haluaisitte kertoa? Ja, mitähän siellä? Det är ganska intressant när vi ser på serien, för vi filmar ju så mycket mer såklart än så sist där att det här att man som inte liksom kom med och inte kom med, det var ju ganska mycket. Men Nuohous. ja, ja, och sen var det ju mycket, vi fixade ju nog på huset och grejer och sånt här också ganska mycket mer än som syntes där i serien sen sist och slutligen. Se ei tullut se, että ihan loppuun me kuvattiin vielä, kun meille tuli noin 2 karitsaa muutti meille. Niin. Me kuvattiin se niinku. Niin, ehkä nähnyt noin pientä ihmistä ennen. Ja haluat olla niiden ystävä varmasti, mä tiedän. Tai pikkuhiljaa tutustua. Joo. Ne on pieniä myös, suurikin. Ne on lapsia. Kuvattiin se niinku ihan lopussa, siinä just ennen kuin ne kuvaukset, tai just kun kuvaukset päättyi, niin meille tuli 2 lammasta lisää, niin sitä ei tullut. Mä odotin, että se olisi tullut. Niin, no mua jännitti se hieman, että miltä se näyttäisi se mun töihin paluu osa siinä. Se tuli mun mielestä oikein kivasti, että ehkä niinku, niin ei siinä oikeastaan ole semmoista mitä. Det var nog helt bra som de hade klippt ihop sist och slutligen. Niin. Miten elämänne on muuttunut sen jälkeen, kun sarja esitettiin? No inte hade nu ändrat så mycket det här, tycker jag. Att det här. Vi fortsätter ju här och fixar på vårt hus och nu börjar vi planera vad vi ska odla nästa år och vad för andra projekt vi kommer att göra och vad som ska fixas. Så det här på landet märker vi inte så mycket. Sen har vi ju inte varit så jättemycket i det här i Helsingfors eller någon annan stad och sett så jättemycket människor. Såklart här i Lovisa och Borgå och sådär. Inte har det nu ändrat sig. No kyllä se silleen, että niinku paikalliset ihmiset ja tuttavat on tullut palautetta sarjasta. Ja, niin se on ollut kiva, että on tullut sellaisia uusia yhteyksiä, uusia keskusteluja. Och det har oftast varit jättepositivt, så det är jättekiva att höra. Uusia oivalluksia kuvausten aikana. No oikeastaan ehkä voisi sanoa, että jälkikäteen kun on katsonut sitä lopputulosta, niin ehkä sitten on huomannut meistä uusia piirteitä. Tai niinku, no kyllähän tuossa kuvataan sitä vuotta, kun vaikka Ruurikin vauvavuotta, niin sitten siinä erityisesti jotenkin korostui se, että mä oon semmoinen, joka suunnittelee just ja tekee ja etsii tietoa. Ja sitten Jacob on se, joka niinku toteuttaa ja se tulee siinä niinku esiin. Semmoinen niinku sen elämänvaiheen semmoinen tehtävänjako tavallaan. Ja sitten kyllä niinku, kun lopputulosta katsoo ja myös ehkä kuvausten aikana tai tuon koko vuoden aikana, niin mulla on ollut aika paljon semmoisia niinku ajatuksia siitä, että mitä täällä kotona olisi ja mitä täällä voisi tehdä, mutta sitten ne elää sen elämäntilanteen mukaan ja suunnitelmat muuttuu, että mä sain ehkä semmoisia oivalluksia. Sitten taisi olla, että olisiko vinkkejä muille, jotka haaveilee maalle muutosta? Aha. Jaa, vinkkiä niille, mikä haaveilee. Mun mielestä kannattaa vaan tehdä se ja löytää se sopiva paikka ja vaan muuttaa sinne. Kyllä kaikki sitten niin kuin järjestyy siellä. Että mun mielestä se on oikein kiva asua maalla, niin kannattaa vaan ryhtyä siihen.
Se on se lyhyt vastaus. No pidemmin mä sanoisin, että jos haaveilee maahanmuutosta, niin tietysti kannattaa selvittää niitä, että jos on perhettä, niin tietysti niitä niin kuin arjen kuvioita, että mikä se paras sijainti tai niin kuin mahdollisimman hyvä sijainti olisi vaikka päivähoidon tai jos on päivähoidossa tai koulun kannalta ja niin kuin onko minkäänlaista vaikka julkista liikennettä, että tarvittaessa pääsee sitten niin kuin muualle kulkemaan ja niin kuin tietysti voi miettiä niitä omia niin kuin voimavarojakin ja sen niin kuin semmoista, että minkälaisiin juttuihin jaksaa missäkin vaiheessa lähteä, että ei tarvitse niin kuin heti toteuttaa niitä kaikkia unelmia, kun on kuitenkin tullut toivottavasti jäädäkseen sinne, missä on. Niin, ja tutustua ehkä vähän siihen paikkaan, jos vaan pystyy. Et meillähän on onni, että täällä asuu ihan kivat ihmiset täällä ympäri myös, että sehän tekee aika paljon tämän niin kuin alueelle tai tähän muuttamiseen. Se olisi eri, jos ei olisi näin kivoja ihmisiä. Kyllä mä niin kuin sanoisin myös, että kannattaa vähän tutkia vaikka somesta jotain kaupunkiryhmiä tai semmoisia ja kysellä niissä vaikka etukäteen, että vinkkejä ja vaikka jos harrastaa, niin harrastusmahdollisuuksia tai jotain muita. Tai käydä sitten vähän niin kuin ennen kuin päättää muuttaa jollekin alueelle, niin vaikka vähän päiväretkellä siellä ja katsomassa, miltä se tuntuu. Ja kyllä meidän niin kuin onni täällä on ollut se, että jo alusta asti satuttiin just semmoisella päiväretkellä tutustumaan niin kuin ihmisiin ja löytämään niin kuin heti semmoisia hyviä tuttavuuksia. Niin tuntui sitten kivalta, niin kuin, että oli jotain niin kuin ihmisiä kanssa, mitä odottaa, kun muut. No, me voidaan vielä sanoa, että siihen, mitä monet kysyy, että jatkuuko kuvauksia. Tällä hetkellä me ei kuvata mitään niin kuin tähän TV:lle, mutta mä toivon ainakin, että olisi enemmän aikaa just kuvaa, mitä me tehdään täällä ja laittaa just tähän YouTubeen ja Instagramiin enemmän sisältöä, että voidaan inspiroida ihmisiä tähän maalle muuttamiseen ja maalle asumiseen ja muutenkin niin kuin jakaa sitä, mitä me täällä tehdään. Että sen mä toivon, että saadaan, että sit voitte seuraa sitten tässä myös. Ja sitten voidaan katsoa tulevaisuudessa, että ehkä ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu sen sarjan suhteen, mutta ainakin täällä mä toivon, että tulee tulemaan sitten lisää videoita ja juttuja. Nyt kun alkaa kevät ja kesä ja tälleen, niin meillä on paljon jänniä projekteja ja juttuja, mikä tulee tähän. Kyllä, sillä ollaan auki niin kuin muillekin tämmöiselle produktioille, että kyllä jää semmoinen hyvä kokemus. Hyvä kokemus siitä. Toivottavasti seuraatte meitä täällä somessa mitä meidän elämässä kuuluu. Yes. Mutta mikäs täällä oli vielä? No mitkä oli lempihetki? Mikä oli lempihetkenne sarjassa? Mun mielestä se kokonaisuus oli niinku se lempijuttu, että se oli niinku kiva kokonaisuus tuli. Mutta kyllä siellä on paljon hienoja kuvia vaikka meidän lapsista ja meidän elämästä täällä maalla. Ja sehän on ihana tämmöinen arkisto meille, myös itse meidän perheelle, mutta totta kai kaikille muillekin, mikä katsoo sitä. Mutta ihana mennä takaisin ja katsoa sitä aina joskus. Mulla on jäänyt mieleen yksi kohta, mikä oli joku semmoinen, kun me ollaan ainakin Ronjaan mukana, me kävellään tuolla niin kuin meidän lähitiellä ja sitten se taitaa olla ruurikki ja sitten me ihmetellään jotain kasvia ja sitten mä sanon siitä jonkun asian, että tää on tää sanjainen ja tää on tää vanha kasvi ja sitten Ronja vaan sanoo, joo mä tiedän jo ja tuli semmoinen, että okei, no hyvä, että me ollaan ennenkin puhuttu tämmöisiä juttuja ja on jäänyt mieleen jotain. Se on jäänyt semmoisena hauskana kohtauksena, mikä tuli mukaan. Ja sitten niin kuin monet semmoiset, mistä ajatteli itse kuvatessa, että no onkohan tämä nyt mitenkään kiinnostavaa, niin ilmeisesti onkin sitten ollut katsojille vaikka lampaiden karkaaminen tässä kotipihassa, vaikka nykyään se edes ajattelee, että ne karkaa, tuntuu hassulta. Eikö ne oppinut niin hyvin näitä? Ja, det här är lite problematiskt. Hur får man får in som inte vill få in? Och de ska få till sitt nya paikka. Men nu är de sen ingen paikka nu. De här är helt fria ute på vår gård. Kyllä mä
opittiin paljon sen vuoden aikana, todella paljon. Ja opitaan koko ajan. Niin, jos vielä siihen niin kuin kysymykseen, missä oli, että mitä oivalluksia, niin just varsinkin se, että oi kuinka paljon sen vuoden aikana oppi, että kun sitä vertaa vaikka tähän seuraavaan kesään, miten vaikka toimittiin lampaiden kanssa tai miten niin kuin on tässä ollut eri tilanteita eläinten kanssa tai niin kuin vaikka, niin, no vaikka jos joku kana on kuollut, niin mitä sitten on tehty ja kaikki tollaset, mitä sä jossain vaiheessa puhut siinä, että kun semmoinen tilanne on tulossa, niin niitä kyllä tuli tässä tämän jälkeen. No esimerkiksi miettiä, että mitä oivalluksia sen sarjan aikana, niin kyllä se ajatus siitä niin kuin omavaraisuudesta kehittyi tosi paljon, että minkälaista pienistä palasista se koostuu ja mikä on semmoista, mihin niin kuin voimavarat ja taidot riittää tai mitä taitoja pitää opetella lisää, että niin kuin se asteittainen omavaraisuus olisi mahdollista. Tanssita jo. Yes, kiitos, että te katsoitte ja te voitte seuraa. Toivottavasti tulee uusia videoita sit. Ja jos teillä on jotain lisäkysymyksiä, niin voitte aina lähettää meille ja vastataan mielellään. Ja ihanaa, että niin monet on tykkännyt siitä sarjasta, mitä tehtiin, ja se voi vielä katsoa siellä Yle Areenalla. Ja kiitos ja terveisiä tästä Malmgardista. Kiitos ja hyvää kevään odotusta ja kevättalvea. Moikka! Moi!